Suomen ylivoimaa pelaamaan. Immonen, Kapanen, sitten siellä on Granlund ja puolustuksessa Välivaara Niskala. Niskalalla on hyvä kuti. Muistatte, että Venäjä ottelussa, kun Niskanen latasi komeasti viivalta Suomelle maalin. Tasoituspaali 2-2. Peliaikaa 14 minuuttia toista erää jäljellä. Granlund katselee sitä syöttötilaa, antaa loistavasti siihen. Ja komea on maali ja komea on kuti. Granlund näyttävä syöttö Jarkko Immoselle ja poikittaisyötöstä Immonen lataa komeasti. Se oli hieno ylivoimamaali ja tätä, jos mitä Suomi tarvitsee. Vain 19 sekuntia ennättää peli vanhentua, kun jälleen Granlundin maagiset pelilukutaidot tulevat oikeuksiinsa. Upea poikittaisyöttö ja siitä pääsee Jarkko Immonen lataamaan suoraan. Ja Immonen lataa siitä turnauksen 6. maalinsa ja 8. tehopinnan. Mutta loistavaa on Mikael Granlundin syöttö. Jälleen näette, kuinka Granlund katselee, odottaa siinä, kun Immonen menee paikoilleen. Ja Immosen komea laukaus lähtee välittömästi norjalaisneljoon levällään. Kuin ne kuuluisat Jokisen eväät, ja sieltä tulee hieno veto, joka ohittaa norjalaismaalivahti Lars Haugenin. Peli on 1-1, äärimmäisen tärkeä maali Suomelle.